Kun ymmärrämme, että nykyinen rikki mennyt maailma on vain peilikuva henkilökohtaisten valintojemme summasta, oivallamme, että voimme luoda uuden, paremman maailman uusilla ja paremmilla valinnoilla. Tietoisesti eläminen tarkoittaa jokaisen ajatuksen, sanan ja teon vaikutuksen ymmärtämistä. Se tarkoittaa oman sisäisen voimamme tunnistamista ja sitä, miten valintamme muovaavat maailmaa. Kun olemme täysin läsnä tässä hetkessä ja ymmärrämme tekomme laajenevan vaikutuksen, elämme syvemmän merkityksen ja tarkoituksen täyttämää elämää. Aloitamme tarkastelemalla jokaista tapahtumaa kiitollisuudella. Jokainen kokemus on mahdollisuus kasvuun. Kun keskitymme siihen, mikä ilmestyy eteemme, huomaamme, että se on täydellisessä linjassa polkumme kanssa. Luopumalla muusta pysymme juurtuneina nykyhetkeen. Vapautamme mielemme menneisyydestä ja tulevaisuudesta tietäen, että täydellinen läsnäolo johtaa optimaaliseen kasvuun. Nostamme kätemme korkeamman kutsumuksen puolesta, tehtävän, jonka tavoitteena on luoda parempi maailma. Vaikka emme tarkalleen tietäisi miten, luotamme siihen, että polku avautuu edessämme. Sitoudumme päivittäin tekemään sen, mikä ilmestyy eteemme, päättäväisyydellä, keskittymisellä ja selkeydellä. Tässä tilassa ei ole ylikuormitusta, vain tarkoitus. Annamme yksinkertaisesti nykyhetken ohjata meitä askel askeleelta. Elämme ja toimimme niin, kuin parempi maailma olisi jo täällä. Jokainen valinta heijastaa arvojamme, olipa kyse ihmissuhteista, työstä, investoinneista, uskonnollisista järjestöistä, yhteisöistä tai siitä, mitä ostamme ja kulutamme. Muutamme tai irrottaudumme organisaatioista ja instituutioista, jotka eivät ole linjassa uuden paremman maailmamme kanssa, olemalla esimerkkejä muille ja tekemällä tietoisia valintoja kaikessa, mitä teemme, luomme yhdessä maailmaa, jonka olemme kuvitelleet askel askeleelta. Paremmassa maailmassa toimimme runsauden, emme niukkuuden lähtökohdasta, emme näe rahaa asiana, jota pitää hamstrata tai suojella. Sen sijaan näemme sen työkaluna, jolla parannamme ympärillämme olevaa maailmaa. Jokaisesta taloudellisesta päätöksestä tulee tapa kohottaa toisia, rakentaa yhteisöjä ja tukea kaikkien hyvinvointia. Kaikki tämä on linjassa manifestaation periaatteiden kanssa. Aloitamme kiitollisuuden tilassa, pysymme läsnä hetkessä ja luotamme avautuvaan polkuun. Kun suuntaamme itseämme korkeampaa tarkoitustamme kohti ja pidämme kirkkaan vision paremmasta maailmasta, päivittäisillä johdonmukaisilla teoillamme ruumiillistamme tuota uutta maailmaa. Näytämme universumille, että olemme tosissamme toiveessamme luoda uusi, parempi maailma. Tietoisesti eläminen on enemmän kuin henkilökohtainen matka, se on uuden maailman perusta. Maailman, jossa myötätunto, oikeudenmukaisuus ja kestävyys ohjaavat jokaista päätöstä. Yhdessä voimme luoda tämän todellisuuden askel askeleelta, valinta valinnalta. Me olemme järkähtämätön ja väistämätön voima, joka synnyttää uuden, paremman maailman vanhan maailman kaukaisista tutkista. Käy sivustolla manifestoforabetterworld.org ja ole muutos.